miten sitten nämä jaetaan myös sitten tuleville ryhmille. Onko tullut nyt tässä kurssin aikana, nyt sanoinkin, sä et ole itse niin paljon ollut siellä mukana, mutta onko tullut jotain, mitä olette pohtineet, että mitä olisitte halunneet kysyä? No, tuossa on ehkä semmoisia, mitkä asiat on semmoisia, mihin kannattaisi paneutua. Ja on semmoisia, mitkä on tämän pentu ajan jo teiniä myötä vaan ikään kuin katoaa omia ankojaan. No varmasti ne perussäännöt, mitkä teillä on arjessa, niin ne pitää olla nyt ja ne pitää olla sitten jatkossa ne samat. Ja monesti puhutaan vielä niin, että ja se onkin niin, että se pentuajan sosiaalistaminen ja se 4 ensimmäistä kuukautta on ihan älyttömän tärkeitä. Mutta vähintään yhtä tärkeitä on sitten ne niin teini-iän ajat. Ja vähän se riippuu sitä rodusta, koirasta, miten nopeasti ne kehittyy ulos vai narttuu. Monesti nartut kehittyy vähän nopeammin. Niin missä vaiheessa se tulee. Mutta sitten tuntuu, niin joutuisi vähän ruveta käymään niitä samoja läksyjä uudestaan läpi. Ja itse mä ajattelen, että niin kauan kun se koira hanskaa muutaman perustaidon, niin meillä on elämänhallinnassa. Ja niitä oli se, että se koira osaa pysyä lähellä, eli semmoinen hintakävely ja luokse tulo, kaikki semmoinen. Sitten se osaa rauhoittua, eli ihan pyynnöstä tai sitten itsekseen. Jos ei kaikki koirat ei osaa sitä, niin täytyy opettaa siihen. Niin se voi olla pentuna vaikeaa malttaa. Ja sitten tietysti myös semmoinen ihmisen kanssa leikkiminen ja semmoinen yhdessä touhuminen, niin se on ihan yhtä tärkeää, kunhan se ei ole ainoa, mitä se tekee, eli se rauha on kuitenkin tärkeämpi. Ja se semmoinen vanha suojelumiesten sanonta, että kaikki alkaa ja päättyy rauhaan, niin se pitää kyllä paikkaansa. Ja sitten on tietysti jotain erilaisia niin arkeen helpottavia jotain, että ne osaavat mennä targetin tai jonkun. Mutta tärkeämpää on myös se, että ne oppii oppimaan, eli ne oppii, miten ne niille koulutaan uusia temppuja ja muita. Se, että osaa koiralta tassua vai ei, sillä ei ole minkään valtakunnan merkitystä sen koiran elämälle muuten, kuin se, että on kiva opettaa sille niitä uusia temppuja ja antaa sille vähän pääpainoa, koska se on se, mikä sitä sitten myöskin rasittaa. Ja sitten sitä kautta on paljon helpompi saada koira rauhoittumaan kuin se, että me vedään se joka päivä 20 kilsaa. Tokikaan missään määrin väheksymättä, mä olen aika säikähtänyt, kun oli jossain ohjeena, että koiralle riittää, kun se pääsee muutaman kerran päivässä joku 20 minuuttia kävelylle, niin mun mielestä oli aika järkyttävää. Että kyllähän ne niin liikkumaan on luotu. Ja ihan pennusta asti jo, just tänään kuuntelin eläinfyssarin luentoa, missä hän sanoi, että ihan kaikki pennut kyllä niin saa liikkua ihan vapaasti metsässä. Et tietenkin pitää pitää huoli, että se ei ole liian raskasta. Mutta kyllähän ne sitten johonkin sitten, niin kauan kun ne ei siis leiki jonkun toisen kanssa, että silloin ne voi juosta itseltään seinän vaikka jalat alta. Mutta niin meilläkin on 4 aktiivista koiraa, niin pennut on kyllä ihan joka kerta ollut aina pennusta asti mukana. Sitten niitä vaan lenkeillä osan aikaa kannetaan ja sitten välillä tehdään niin, se matka ei ole pitkä, mutta voidaan kuluttaa metsässä monta tuntiakin ja näin, että ihan sen mukaan, että se pentu vaan jaksaa. Totta kai ne nukkuu ihan pienenä tosi paljon, mutta ei semmoista, että ne saisi liikkua jonkun 50 metriä päivässä. Se on ihan niin humma, silloin niille ei mikään niin lihas eikä luustokaan kehity. Ja siinä ei ole järkeä. Mutta sitten semmoisia, ehkä mitä pennuilla on, just joku, että ne puree paljon kaikkea, niin meillä on ainakin ihan alusta lähtien sääntö, että ihmisiä ei saa purra. Ja sitten vaan hankitaan semmoista luvallista purtavaa niin paljon, että sit säästyy huonekalut ja talo ja omat hernot. Ja se totta kai se on semmoinen, mikä sitten ehkä väheneekin ajan myötä. Ei kaikilla, tai ei ainakaan sillä radikaalisti, mutta edelleen jos mä ajattelin, että meillä on ollut, tai mulla on ollut 5 verniä, ja sitten meillä on ollut vielä 4 sen lisäksi muita, ja sitten Sakemanni, joka ei tullut pentuna, mutta sitten näitä portsuja on ollut 4, jotka on kaikki tullut pentuina. Niin siellä on selkeitä eroja, että jotkut on sellaiset, jotka käyttää hampaitaan niin mielellään kauhean, ihan siis vanhataisesti ne rakastaa pulluita ja muita, ja se on ihan ok, mutta se pitää ohjata niin luvalliseen. Ja sitten taas on sellaisia, joita ei
kiva, ne laitettaisiin johonkin purkkiin siksi aikaa, että ne kasvaa aikuisemmiksi ja sitten ne otettaisiin sieltä täysin oppineena pois, niin se ei toimi. Se on kyllä semmoinen, ja joku hiljakävely, niin sitä pitää vahvistaa ihan kaiken aikaa. Ja toki itse olen vähän sitä mieltä, että meillä on semmoisia arjen taitoja, mitä silloin kun mä esittelen ne sille koiralle, niin mä voin joku kerran palkata niistä, mutta sitten sen jälkeen niin se perustuu ihan puhtaasti siihen etologiaan tietyllä tapaa, eli siihen, että jos mä sanon, että nyt me mennään vaikka tänne, niin en mä mene sitä koiraa houkuttelemaan, sitten vaan ihan jyrkätäsmällisesti, että tänne päin nyt olisi niin kuin, syytä liikkua sinunkin, mutta mä uskon, että siinä kun me vahvistetaan paljon sitä, että se koiralintu haluaa olla meidän lähellä, mutta niin se tulee niin automaattisesti sitten mukana. Toki paimenkoirilla tulee helpommin, seurakoirillakin tulee helpommin kuin sitten vaikka jollain itsenäisemmillä niin metsästyskoirilla jollain. Totta kai niiden kanssa joutuu näkemään enemmän vaivaa. Luoksetulo on monesti semmoinen, että pentuna niin juoksee ihan tosi innolla oman ihmisen luokse, koska maailma on aika jännä paikka, niin on kiva löytää se turva. Mitä enemmän ne saa ikää, niin sitä enemmän ne saa myös rohkeutta ja sitten helposti sitten lähtee vähän niin kuin homma lavenemaan. Että se on ehkä myös semmoinen asia, mitä pitää myös sitten vaan vahvistaa ihan niin kuin väsymykseen asti välillä tuntuu. Mutta tärkeintä olisi se, että samat asiat on sallittuja niin kuin kaiken aikaa. Tai ei välttämättä, voihan se olla edes vaikka niin, että meillä saa koirat mennä vaikka sänkyyn tai sohvalle, mutta sitten jos mä haluan pelata sängyn tai mä haluan, että se olisi kerrankin siistiä ja ne koirat on kurasia, niin mä en halua nyt sinne päästään, niin se on ihan ok. Jos sanon, että hei, tänään ei voi mennä, tulkaas tänne päin, niin nyt ei saa mennä sinne. Niin ehkä voisi olla oikeammin sanoa, että se on, että kunhan ei on ei ja saa osaa, ja ne on aina niin kuin joka päivä samat. Eli tavallaan se, että se mitä me sanotaan sille koiralle, niin ne pätee ja niiden takana me seistään. Eli sitten jos me sanon, että tänään ette voi mennä sohvalle, koska siellä on laitettu just vaikka puhtaat peitot ja töppelikasia, niin sitten se koira voi tavallaan luottaa siihen, että jos sinne menee, niin sitten mä menen vaan auttaa sen sieltä alas, että hei, että mä taisin sanoa, että sinne ei voi mennä, että tulla pois. Eli se, että mä oon aina sitkeämpi kuin se koira. Ja sitten jos se kuitenkin aikoo sinne mennä, niin sitten mä laitan sen jotain eteen, niin että mun ei tarvitse tomputtaa siitä asiasta. Tai sitten mä otan sen koiran kokonaan toisen huoneeseen ja siinä hyvä. Ja tästä on itse asiassa paljon ollut nyt puhetta ja pohdintaa. Ja itse asiassa tuli yksi sellainen haastattelupyyntökin tähän liittyen, minkä takia mä oon tätä paljon pohtinut vielä lisää. Eli että saako koiraa kieltää, saako sille sanoa ei. Kun tuntuu, että nykyään niin hyviä asioita kuin omaehtoisuus ja koiralähtöisyys ja muut on, niin sitten jossain määrin, ei kaikkialla onneksi, mutta siis vähän välillä pelottaa, että se menee niin kuin yli. Ja sitten käykin äkkiä niin, että me ei koskaan sanota sille koiralle, että meillä on maailmassa jotain rajoja, ja sitten se koirakaan ei välttämättä voi ihan kauhean hyvin, jos se on koko ajan seura tekee niitä päätöksiä. Ja sitten, koska jossain vaiheessa tulee väkisinkin sit ristiriita, ja se ei voi juosta vapaana kaiken aikaa, koska meillä on autoja, meillä on liikennettä, meillä on jotain isoja suvia, ojia, ties mitä heikkoja jäitä, niin ne on niin kuin pakko tavallaan meidän asettaa niitä rajoja. Ja musta on ihan hirveän tärkeää se, että me opetetaan sille koiralle sana, se niin kuin lopettamissana, se, että onko se nyt ei tai onko se jätä tai mitä ikinä, sillähän ei ole väliä. Pääasia on se, että me opetetaan se silleen, että hei, tosta mä en tykkää, että älä jatka tuu mukaan tekemään tai jotain muuta. Tai sitten joskushan voi olla tilanne, että meillä on kädet täynnä tai jotain, ja sitten jos me sanotaan, että ei, tota ei voi tehdä, niin silloin, että me ei jouduta vänkäämään siitä, vaan se menee tavallaan. Et myös se, että syyksi riittää myös tavallaan se, koska mä sanon. Ja se ei sisällä mitään uhkaa eikä väkivaltaa, vaan se on vaan toteamus siitä, että tota ei tehdä. Ja jos jatkat, niin minä tulen vaan ja otan sut sieltä pois. Eli joka tapauksessa se homma nyt niin menee poikki. Ja semmoinen toiminnan keskeyttäminen
tässä oikein pyhät, että ei mennä sinne, tupa pois, ja keksitään sille jotain muuta. Ja sitten taas, että jos on semmoinen, että se pennut monesti tykkää kiusata vanhempia koiria, perheen muuta koiria ehkä, ja sitten ne voi olla ne vanhemmat koirat vähän turhankin kyttäjäksi ja saa roikkuu korvassa ja keskitään, niin silloin se on mun mielestä meidän ihmisten asia mennä siihen väliin. Että hei, meillä ei saa ketään, kukaan ei kiusaa ketään tässä perheessä. Ja silloin, jos ei se pentu usko, niin sitten se tulee mukaan sitten johonkin eri huoneeseen vähäksi aikaa, tai sitten jotenkin muuten pitää huolen, että se niin asia menee sitten jakeluun. Eli sitten jos mä teen vaikka ruokaa samaan aikaan, niin sitten mä otan sen rajaan sen keittiön mukaisesti, tai sitten jos me vie ihan villiin, niin sitten se voi olla vaikka hetken aikaa jossain isommassa häkissä ja olla siinä, mutta se on koko ajan, saa olla niin läsnä, että mä sitä mihinkään eristä. Mutta se, että mä vaan katkaisen sen käytöksen. Ja sitten just se tärkein on se, että jos me sanotaan, että äläpä tee noin, niin sillä koiralla pitäisi olla tieto siitä, että mitä mä sitten teen. Koska muutenhan siinä ei ole, muutenhan se menee, että se hakkaa päätä vaan seuraavaan juttuun helposti. Että sitten sillä olisi myös muita mahdollisuuksia, jos me voidaan ohjata se sinne luvallisten mahdollisuuksien pariin. Ja monesti mä mietin sitä, että meilläkin naapuristossa yhdessä vaiheessa oli koiria, jotka kulutti päivässä siellä pihalla ja ne haukkui ihan taukoamatta. Ja sitten ne ihmiset välillä kuuluu ne ikkunasta huusta, että ei saa haukkua, hiljaa, ei saa haukkua. Ja siinähän ei ole mitään järkeä. Et se, että se koira on siellä yksinään syystä tai toisesta, todennäköisesti on se, että sillä on vain niin tylsää, että sitten se keksii sitä tekemistä, että kaikki oravat ja kaikki mitä siinä liikkuu, niin ne haukkuu niitä. Ja sitten tai voi vähän jännittää olla siellä yksin, tai kiihdyttää ylipäätään, että tapahtuu, menee autoja hirveän vauhtiin siitä edestä, niin sitä on kiva vaan ja sitä vähän haukkuu perään. Niin silloinhan ei ole niinkään, silloin me ollaan mun mielestä vähän hakoteilla, että me ruvetaan sinne vaan huutamaan, että ei, et saa nyt hiljaa, koska se koira ei ymmärrä. Ja silloin isompi todennäköisyys on se, että sillä koiralla on sitä semmoista tekemisen puutetta ja hyvinvointivajetta sieltä, että sitten vaan leikille ja muuta niin tekemistä yhteistä aktivointia sille koiralle, niin ensin kun ne asiat pistetään kuntoon, niin sitten varmasti se hommakin helpottaa siinä. Ja meillä on koiria, joita ei voi esimerkiksi taajama-alueella pitää siinä pihalla, koska ne aukkuu ihan loputtomiin ja ne kiihtyy. Että elimistö on ihan valtavassa stressitilassa, jolloin seuraava kerran ne aukkuu vielä helpommin, vielä enemmän, vielä pidempään, vielä kovempaa, koska se alkaa niin pyörittää itseänsä se käytös. Ja siinä eihän niin sen nyt ymmärtää, että se ei ole niin hyväksi sille koirallekaan, saatikka naapurisomulle. Että ne on kyllä ehkä semmoisia, että aina mä miettisin, että jos sille koiralle tulee jotain sellaisia käytöksiä, mistä mä en niin välitä, niin mä aina ensimmäisenä miettisin sitä, että mikä sen taustalla voi olla. Että jos se rupeaa niin tosiaan vaikka ohittaessa haukkuu vastaan tulijoille, niin miettisin, että miksi. Eli haluaako se, että ne muut menee kauemmas, vai haluaako se päästä sinne leikkimään, haluaako se, ehkä tavallaan haluaa se kauemmas sen takia, että sitä vähän lämmittää, vai haluaako se vaan niin sanoa, että hei, että tämä on niin mun reviiriä, mun resurssia, ei tarvitse tulla lähemmäs, koska se kaikki vaikuttaa siihen, että miten niin siinä asiassa kannattaa edetä. Ja sitten sen lisäksi, että jos sillä koiralla on valtavasti energiaa nähdä vaivaa tavallaan tuollaisessa tilanteessa, niin sitten miettisin, että voisi jotenkin muuten vaikuttaa sen koiran niin kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Eli että saako se tosiaan riittävästi liikuntaa, saako se päänvaivaa, saako se jotain virikkeitä. Niitähän on helppo puuhata kotonakin, vaikka jotain sit, jos haluaa tehdä johonkin pahvilaatikkoon silputa vaikka jotain pahveja ja sitten se koira saa tinnameja tai jotain ja älypelejä tai kongista nuolla jäädytettyä lihaa tai jotain. Mä itse tykkään ihan, meillä koirat saa aika paljon tekemistä, niin mä haluan ennemmin pitää huolen, että ne saa olla kotona rauhassa. Mutta niillä on aina luita, että sitten jos niin kun tulee sellainen, että haluaisin saada jollelujaa, että sitten
niin saa mielellään kysyä. Harjoitelmaa ja mitä on mietitty, että kanssa nyt sitten tekisi hänen renkillä tai ulkona. Joo. Mutta sitten me asutaan koulupiirissä ja me on suoraan näkymä, kun sitä menee lapsia tai autoja ohitse sinne kouluun, niin hän tykkää katsella vahvaa. Niitä, mutta täysin randomisti saattaa päättää, että nyt tuli semmoisia, jotka pitää sisällä käsillä haukkaa. Hän ei ulkona koista katsoa, että siellä meni ok. Mutta sitten sieltä sisällä tahtoo se just sitä, että hänellä on aika tylsää välillä. Niin. Se voi olla, tai sitten siinä voi olla semmoinenkin, että jos se siinä pitkään katsoo, niin tavallaan sitten, koska yleensä aina kun ne lapset liikkuu, niin ne on päässyt koulusta tai ne on jollain menossa kouluun, niin nyt menee aika monta siinä ehkä niin tiheästi tietyllä tapaa. Ja sitten sitä ärsykettä vaan tulee niin paljon, että sitten jossain kohtaa sitten tavallaan vähän pokkavettaa ja sitten se tuleekin se ääni. Ja voi olla, että se on jotain sitten resursseja, että täällä asutaan me. Tai sitten se voi olla just semmoista, että se vaan kiihtyy ja sitten se on enää sit se joku tietty pisara, mikä aiheuttaa sen. Tai sitten voi olla joku sellainenkin, mun ensimmäinen Berni oli oikein semmoinen, se oli oikein maailman helpoin koira, siis kaikin tavoin. Se ei, totta kai se teki omat kuvionsa pettona, mutta siis sillä tavalla, että se oli hirveän helppo, sen kanssa pystyi menemään mihin tahansa. Se oli tallilla mun kanssa ja mä en tarvitse koskaan miettiä, että se häipyy sieltä mihinkään tai että se menisi jahtaa hevosia. Tai se tallutti itse asiassa riimunarusta niitä hevosia tai kilhimmät sinne tarhan viereen ja sitten mä kävin päästään sitten laitumelta tai tarhaan. Ja se oli tosiaan kaikkien kaveria, hirveän sosiaalinen itse varma, se isommilla jaloillaan ja oli todella helppo ensimmäinen koira. Mutta semmoinen sillä oli, että kun se ei koskaan haukkunut kenellekään tai millekään, paitsi kun mä olin tallimestarina tuolla Sipossa, niin se tallin omistajalla tai omistajan pojalla oli se Down-syndrooma. Hän käveli pikkasen sillä jännästi. Ja sitä, kaikki ne vuodet, mitä me siinä oltiin, niin Riia oli jotenkin päässyt siitä yli, että se aina kun se tuli sieltä se heidän lapsi, niin Riialta ensimmäisenä tuli semmoinen, että mikä ihme. Ja sitten se meni, että vähän noloa, että kyllähän mä totun, ja sitten se meni tervehtiin sitä ihan normaalisti. Mutta siinä oli sen liikkumisessa vaan joku semmoinen, mikä sieltä, ja sekin kyllähän se tottui siihen, mutta kun siinä meni aika pitkään. Ja se oli ainoa ihminen, jolle se ikinä haukahti, ja sitten oli vaan semmoinen nopea tavalla, että vähän varoitushaukku, että herraistas, mitä täällä tapahtuu, ja sitten se oli ihan nolomatos. Sori, heti tunnistan. Että sehän voi olla, että joku lapsi liikkuu eri lailla, se on vähän erilaisempi, se pitää jotain erilaisempaa ääntä tai jotain, mikä sitten sen aiheuttaa. Että sitten mä ehkä itse miettisin, että onko sitten vaan niin, että sälekkaihtimet on kiinni silloin, kun tietää, että siinä on enemmän sitä kulkua ja jotain, tai sitten just tosiaan vähän muuta virikettä sitten aikoihin, että sitten on kivampi sille koiralle. Se on ehkä hänelle subjektiivisesti semmoinen. Mutta vähän semmoista ryhmyydet tähän itsekseen, niin sitten tapettia vähän lähtee kävelee. Mä ajattelin, että se on vähän tämmöistä Joo, minkä sikainen se on? 7 Joo, oikein. Eikä kouluttelee. Minkä rotunen? Australian lakkaa. Joo. En tiedä, että se on tekemisissä semmoinen vila. Joo, niillä on paljon varmasti energiaa ja muuta. Joo. Ja sitten voi vähän sitä vahtikieltä. Niin, joo. Ja Tänne varmasti esittää ulkona, kun me on naapurissa ja tuossa naapurissa. Kaikilla on koirat, jotka pyörii siinä pihalla toisen riittävän. joo. Se ei ulkona, ei. Joo, se on hyvä. Joo. Mutta toi on mikä reagoidaan. Joo. Ja se varmaan, että tavallaan just aktivoi sitä muuhun tekemiseen ja sitten toisaalta niin
estää vähän sitä, että sitä ei pääse sitä väärää käytöstä tuletta just tosiaan, vaikka sit on ainakin osittain vaikka just käyttänytkin. Tai et, mulla oli jossain vaiheessa mun yksi koira, joka oli, se oli hyvän arka ja sille oli niin kuin, sillä oli semmoista lievää eroahdistuksen tapaista, että sen oli vähän vaikea olla yksinään. Niin sit sille helpotti hurjasti se, että se ei ollutkaan koko asunnossa, vaan sit sille rajattiin 2-3 huonetta siihen. Sillä että sille on sellainen tunne, että sen pitää nyt niin pystyä vahtimaan, että noi, jotka tulee tuolta niin olkkarin ikkunasta liikkuu ja nyt joku liikkuu tuolla keittiön puolella, vaan sillä oli selkeästi sellainen niin tila, missä että ne oli vain se yksi ikkuna, mistä sitten hän katteli, jos oli kattelevinaan, mutta sitten se jotenkin rauhoitteli sitä, että kun se jäi se ees taas rappaaminen pois, niin se asia oli käsitelty sillä ja sitten se lakkasi myös tuhoamasta asioita. Että en laittaisi mihinkään semmoisen niin pieneen, että sitten ei ole enää niin kivaa, mutta siis, että jollain tavalla voi myös yrittää sitten vähän rajatakin sitä. Että se voisi olla ihan hyvä. Joo. Olisiko jotain muuta vielä herännyt? Joo. Niin. Joo. Ja ainahan voi sitten laittaa sähköpostiakin ja sitten vaikka kurssi loppuukin, niin mites tää juttu oli. Niin, Käytöstähän kävi täällä eilen. Joo. Kävi kurssilla kokeillut. Joo. Kävin myötämällä. Joo. Sieltä sai ihan, siitä piti alun perin kysellä paljonkin. Joo. Sieltä sai semmoisen aika paljon vahvan paketin. Ja kohtuullista pääsi heti testaamaan, kun se tuli sellainen 5 koiran kavalkaali sen jälkeen, että hänen ykkösihmisestä Liliaa muistuttava tyttö. Joo. Ja sille vähän matkan päästä näytti. Joo. Siitä pääsi heti testaamaan kaikki. Niin just. Joo. Kovasti se kyllä. Se 5 koirasta mä nyt häntä. Niin. Nopeasti. Joo, ja Voimaiset siinä. Vähän pasmatsekasta. Joo. Ja sitten se on just välillä se, että sitten jos meillä tulee niin kuin, että ylivoimainen saa vaan joskus taivuttavaa, että sitten niin kuin mieluummin siirtyy vaikka vähän jonnekin syrjään tai jotain ja toteaa, että okei, ensi kerralla sitten ennakoin vielä, jos pystyy, koska aina me ei päästä sivuun, aina me ei pystytä, ennakoimaksi tulee niin nopeasti se tilanne ja tilanne meni jo. Ei ne koiratkaan niitä jää miettimään, niin miksi sitten mekään. Et sitten vaan uutta matoa poukkuja ja sitten pääsee eteenpäin siitä, että ei kannata kyllä tosiaan niin kuin ajatella, että no niin nyt se oli tässä. Tai musta se olisi aika niin kuin, silloinhan me ei keitettäisikin, jos aina jokainen vastoinkäyminen aiheuttaisi sen, että no nyt oli tässä ja hanskat tiskiin. Kyllä se välillä on teille tai oli teille koira, niin lenkillä kun tuli kotiin, niin otetaan häntä luvassa. Niin, välillä ne. Joo. Siis on tykkää pinnaa vaan. Kyllä, joo. Ja sitten se, että se, kun muistaa vaan sen, että se koira ei tahallaan niin kuin, ole meidän mielestä tyhmä tai sellainen niin kuin käyttäydynnällisesti. Ja niin kuin 2 teinipojan äitinä, niin aina välillä käy mielessä, että mitenköhän tämänkin asian nyt taas esittäisi sillä tavalla, että ei menisi niin kuin ihan tunteisiin sillä nuorella miehellä, mutta sitten taas toisaalta, että se asia menee jakeluun. Ei se auta, kun sit vaan niitä samoja asioita musta tuntuu, että mä oon toisen kanssa 18 vuotta ja toisen kanssa sen reilun 16 vuotta vääntänyt, niin sitten vaan välillä joutuu laittaa vähän enemmän sitten eforttia siihen, että jos ei ne huoneet ala pysy siisteinä, niin pelikoneet ei aukee. Jopa minä osaan irrottaa niistä ne johdot seinästä ja tunkea ne jonnekin omaan piiloon, niin
seuraus. Ja se ei tarvitse olla tosiaan heidänkään kanssaan mitään väkivaltaa tai kunhan se on niin selkeätä. Että meillä tehdään näin ja sillä hyvä. Ja se ei ole, se, että meillä on säännöt, meillä on rajat, niin se ei ole mun mielestä ei ihmisen eikä eläimen oikeuksia rikkovaa, vaan niin kuin, se on vain se fakta, missä yhteiskunnassa me eletään. Ja sitten sen mukaan on niin toimittava. Rajat on rakkautta, kyllä. Kyllä, joo. Samalla kantilla tässä on ehkä on tätä, teille tuntuu selkeältä tai yksinkertaisesti se, että kun sovitaan, miten se menee, mikä siinä on potkia ja mikä siinä on sitten se mahdollinen seurauksuus. Joo. Meillä on niin kuin keskenämme erilaisia näkemyksiä siitä, että Aivan. Joo. kaikki on vähän kokemattomia sitten kuitenkin tämän yhteisen näkemyksen kanssa. Mutta mä uskon, että jos toimii samalla tavalla kuin mitä mä oletan ja mitä on lukenut, nämä eri niin kuin, ja mikä se termi nyt sitten niillä on, ne luomivat ei ole mitään sairauksiksi, on oikein autismi, ADHD vai onko se vaan käytöskirjaa? Niin se on hyvä käytös. Niin. Niin, sillä justiinsa, miksi sitä pitäisi enää niin kuin nykypäivänä sanoa, niin ne on mun mielestä hirveän mielenkiintoisia, koska mä uskon, että niitä samoja ilmiöitä näkyy myös meidän niin koirissa. Ja mä itse uskon vankasti siihen, että jos me tehdään samalla tavalla niiden koirien kanssa, kun me tehtäisiin just sillä tavalla. Tai ne nauttii samoista asioista monesti kuin sit esimerkiksi osa, ainakin autismi on kauhean laaja kirjoittaa, mutta tiedät 1000 kertaa paremmin kuin minä, mutta mä ainakin huomaan, että mulla on itsellä, kun toinen koira on tai tämän hetkisistä koirista, niin toinen on todella kuuma ja semmoinen kiihtyvä ja sille tulee valtavasti sitä kiihtymystä siitä ristiriidasta, jos ei se ymmärrä, mitä halutaan. Ja sille on niin ihan hurjan tärkeää se, että se tietää koko ajan, mitä tehdään ja miten hän pääsee palkkioihin ja mitä mistäkin asiasta seuraa. Ja sitten taas tämä nuorempi on enemmän semmoinen niin kuin huulipylinen, että ei häntä nyt niin kiinnostele, että mitä maailmassa tapahtuu. Että hän on niin kuin kauhean semmoinen johonkin onnellisuuspataan. Tai molemmat ne tuntuu kauhean onnellisuuspataan pudotelta, mutta että tosiaan niin tykkii paljon helpommin huolestuu siitä ja siinä menee vähän pasmat sekaisin, jos niin rikotaan sitä kuviota, mitä hän on ajatellut, että miten tämä menee. Ja jotenkin mä uskon, että se on aika sama varmaan eläimillä kuin, koska mä uskon, että jos koiralle jaettaisiin kirjaimisysteemiä, niin mun vanhemman koiralla kyllä jotain kirjaimia sitä perässä tulla olisi. Ja silti se on rakas. Niin. Hyvin sama tyyppi kuin monessa asiassa. Muutoksen silloin. Niin, kyllä. Kaikilla. Joo. Jotkut tietää paremmin. Kyllä, joo. Ja sen jos huomaa koirassa tai lapsessa ihan sama, tai itsessään, niin se on varmasti sellainen asia, mitä kannattaa harjoitella kyllä ihan niin kuin, ilman, että sitä kaataa sen koiran niskaan, mutta että totuttaa sitä koiraa myös siihen, että maailma muuttuu sen ympärillä, koska muuten sitä ristiriitaa voi tulla niin paljon, että sitten on hankalampi olla. Siihen ehkä itse olen miettinyt sitä, koska saatko hänellä yleensä semmoisen sotavarma niin rauhoittuisi jutussa, hänen oman konstin olla vähän niin tietoinen, ettei niin pentu välillä. Ja sitten tulee, no ihan kuka tahansa joku tulee kotiin, niin sitten menee vähän aikaa, että hän on semmoinen hyvin iloinen. Joo. Se on sitä päällä vasten hyppimistä ja saattaa tulla vielä näkkimistäkin. Joo. Vähenemään päin on voimakkaasti kyllä, mutta sitten on niin, että onko tämä nyt sellainen asia, mitä me vaan odotellaan kärsivällisesti vai oletko tässä nyt just se oikein opettaa hänelle joku, että menee vaikka askelmaan.
Joo, voi opettaa, että se menee sinne omalle pelille. Musta se on vaan aika paljon vaadittu nuorelta koiralta, että kun sen näkee teidät, niin että mä itse tekisin ennen kaikkea sillä, että mä varaisin sille ulko-oven lähelle jotain jonkun lelun, minkä sitten antaisin sille koiralle, kun sä tuut. Ihan siis semmoisen, mikä olisi niin kiva mutustella, tai siis semmoinen, että se saa suuleen tekemistä ja se niin innostuu. Voi vaikka pyytää, että istuppa ensin, että se vähän malttaa jotain ja sitten on hyvä, että kannattaa vähän sen, että sille tulee joku muu tehtävä. Varsinkin niin kun monet tietysti noutaja-sukuiset, niin ne tykkää siitä, että he saa kantaa jotain, niin sitten ne saa siihen vähän niin kuin purkaista ja sitten ihmiset saa niin kun, ottaa vaatteet pois rauhassa ja muuta. Ja sitten jos mahdollista, niin sitten hetkeksi on se koiran kanssa sitten, kun on tullut kotiin, mutta sillä että tavallaan että saa sen ihan sen sisään tulemisen, semmoiset vaatteet pois ja muuta, niin rauhoitettua, niin mä antaisin siihen vaan jotain muuta tekemistä sit sille koiralle. Tai sitten sillä, että tietysti ne katsoo, että se ei ole, tai se on semmoisessa paikassa, mutta joku semmoinen, ne on varmaan ihan Miracle-lelun nimellä, missä on vaikka ramella sisällä, mitä ne saa, kun ne vähän pyörittää tai jotain. Niin sitten, että sieltä niin kun, tai joku lamimaton sisälle laittaisi, että se saisi haistella, mikä niin kuin innostaisi lisää, mutta se yleensä se syöminen ja semmoinen niin vähän rauhoittaa. Ja totta kai sitten voi ajatella, että rupeeko sitten, että siinä täytyy niin kuin seurata, että rupeeko se sitten kiihtymään vielä enemmän, että kyllä se odottaa jotain niin kuin sirkushuveja, kun se ihminen sieltä tulee. Mutta että jos se pystyisi ohjaamaan johonkin semmoiseen toimintaan, missä se pystyisi vähän puuhastelemaan siinä niin kuin just jotain omia juttuja, joku semmoinen tupsumatto, mikä sekaan voi laittaa nameja tai sitten just jos se tyytyy yhden vaan että se kantaa vaan lelua siinä hetken aikaa ja sitten tulee vaikka istuskelee vierelle tai jotain muuta, mutta se vaatii tietysti sitten sen, että itsellä on aikaa ja mahdollisuus sitten siihen, että okei, että tuus nyt tähän viereen, rauhoitutaan molemmat hetkeksi aikaa ja että se koira saa sitä läheisyyttä ja se saa sen huomion, niin se varmasti rauhoittuu nopeammin. Ja sitten tietysti vielä, ja siitähän tulee tavallaan se hankala yhtälö, että sit jos sattuu vielä olemaan sillä että on ollut, niin suurimman osa ihmisistä on 8 tunnin työpäivät ja sitten kun tullaan kotiin, niin niillä koirillakin on jo vähän vessahätä. Ja sitten tavallaan siinä on niin ihan hyväkin mennä ripeästi ulos ja muuta, niin sitten siinä niin se koko tilanne on aika semmoinen niin nopea tai tyytyvä. Sen takia tietysti olisi hyvä, jos siinä pystyy sitten hetken aikaa vaan niin rauhoittua ensin. Ja sitten vasta todeta, että no niin, eiköhän me lähdetä nyt kävelylle tai sitten vessaan, mutta se ei aina ole mahdollista. Riippuuko se oikeasti, meillä on yleensä aina niin. kotona tehdä se, että se on vain muuta ihmisiä niin. odottaa puoli päivää. Niin. Mutta se yleensä kyllä, kun siihenkin saa semmoisen tietyn rutiinin rakennettua, niin se varmasti rupeaa sujumaan. Ja mikään ei estä tosiaan myöskään sitä, että hyvä se vaan sitten, että kiva oli nähdä, meppä vaan sinne omalle pelille. Ja sitten sinne vie vaikka sinne nameja ja sitten sen malttaa siellä ehkä ruveta ottelemaan sit iän myötä vielä paremmin. Totta kai sekin on mahdollista. Että sitten niin kun, mutta pelkästään semmoinen, että opettaa siis se oma maltta ja sitten kun tullaan ovesta sisään, se on ottanut meidän pitkään saatu memmatolle, niin se tuntuu nuorelle koiralle niin kuin semmoiselta, että siinä voi joutua, niin kun siellä on paljon energiaa ja sitä intoa, että ihanaa nyt se tuli, niin mä ehkä jotenkin ennemmin yrittäisin niin hyödyntää sen onnen siinä sillä tavalla, että päästäisiin niin yhdessä ohjailemaan sitten sitä rauhoittumista. Sohvalle asti Niin, pääsee. Voi kestää vähän aikaa. Niin. Joo, ja semmoiseen varmasti sit pikkuhiljaa se itsehillintä rupeakin kantaa, kun sitä pikkuhiljaa opettaa, että joo, teet vaan hetkeltä vaan siihen ja sitten kehuu ja vaikka sitten muutama rapsu nataa siihen, että se koira oppii pysyä vaikka hetken aikaa maassa, kun että sä saat riisuttua ja sitten okei, mennään yhdessä tonne sohvalle tai mihin nyt ikinä puhutaan ruoalle. Mutta että kyllä se varmasti kannattaa niin kuin jossain määrin tehdä sen joku rutiini, mitä se koira osaa ennustaa. Ja sitten se pystyy helpommin myöskin tukeutumaan
siemäkoiruun sitten. Kuitenkin muistan, että hän on kuitenkin vielä aika nuori. Se koittaa olla sellainen. Ottaa sen niin huomioon kaikessa, että ei just tuossa, että joku menee huonosti tai käy joku. Niin. Joo, niin ei sitten mätti itseensä eikä ole sille koiralle sitä. Miten myös Olemme sitten oppii tuntee niin sitä koiraakin koko ajan paremmin, että onko tilanteita, missä se tarvii apua, että vähän niin kuin mennään kauempaa vaikka jonkun ohi vai onko sitten vaan semmoisia, että no kyllä me tästä selvitään, tuus vaan. Ja se pikkuhiljaa se luottamus ja muut niin rakentuu koko ajan lisää ja lisää. Ettei siinä. Koska sitten jos me koko ajan mietittäisiin, koska mä aina vertaan, varmaan monia ehkä se välillä ärsyttääkin, mutta vertaan niitä lapsia ja koiria tietyllä tapaa keskenään, niin eihän me siinäkään niin kuin syytetä sitä lasta, että siinä olisi joku vika, kun se ei niin kuin tiennyt, miten piti jossain tilanteessa käyttäytyä. Me opetetaan se, että miten missäkin ollaan ja hyväksytään tietyllä tapaa, ymmärretään se, että tietysti jos lapsi on ollut vaikka päiväkodissa sen normaali päivän pääsee joskus 4-5 aikaa mennään hakemaan sen, niin se ei välttämättä ole se paras hetki päivästä mennä sit kauppaan, että kun se lapsi haluaisi vaan olla läsnä ja näin, että sitten voisi olla parempi, että ensin niin ollaan yhdessä vähän aikaa ja sitten rauhoitutaan ja sitten jossain kohtaa mennään sitten kauppaan tai sitten miten ikinä, mutta semmoinen niin ymmärrys siihen, että lapsi ja kauppa ei ole välttämättä se paras yhdistelmä. Ja ihan sama se on koiran kanssa, että väsynyt koira ja joku citylenkki, niin se ei välttämättä ole se ihan paras yhdistelmä. Varsinkin jos koira on vielä vähän teini-ikäinen tai sillä on pikkasen semmoista, että on niin mörköikää pukkaa, niin ei se vaan niin ole se paras idea silloin. Joskus on pakko, jos me asutaan keskustassa ja ei ole vaihtoehtoja, niin sitten me mennään, mutta silloinkin yritetään sitten ehkä löytää niin kuin joku sellainen reitti, missä mahdollisesti olisi vähän vähemmän väkeä tai jotain muuta, mikä sitten niin kuorittaa sitä koiraa enemmän tai jälkeen vähemmän. Arki alkaa tässä kohtaa pyöriä silleen tietyllä tapaa. Mutta sitten on aika intensiivistä tämä peltoruokaa opettoria ja ollaan vähän. Kyllä tähän kuuluu kaikkea. Niin, nyt ehkä silleen haluaa myös tavallaan sitä, että haluaa sitä omaa aikaa olla sen koiran kanssa ja taas suoraan myös taas toisille semmoisia sitä, että se ei ole aina se koira voi olla kotona ilman, että näin siinä niin on ajatellut, että nyt tällä viikolla pitäisi mennä, että lähdetään vaan autolla johonkin ja sitten kauemmas ja sitten käydään siellä tai jotain tämmöistä. Kyllä. Ja joka niitä hän tykkää autolla. Okei, no, mutta se on kauhean hyvä, koska se kuitenkin tarvii joskus, jos ei muuten eläinlääkäri joskus tai muuta, niin sitten joo. Hän ei ole epäilyväinen, vaikka me ollaan käyty korkeassa. Joo. Hän ei ole epäilyväinen ja sen siskolla on saanut matkapuheluun, jos hän taas on, niin se on auttaisi nyt niin päästä. Kyllä, monessa asiassa helpommalla. Tuntuisi fiksulta, että lähtisi sitten yhteistä juttua, mikä on tekemistä. Kyllä. Että lähdetään kauemmas. Joo, ehdottomasti. Ja yleensä mun yksi vanha kaverini sanoi aina niin tyhjentävästi, kun se aina aloitti uuden pentukoulun, niin se sanoi, että tämän kurssin tarkoitus on se, että me voitaisiin mennä sen koiran kanssa mihin tahansa, mihin se on sallittua, ja meidän ei tarvitse miettiä, että pärjäänkö mä sen kanssa, tai että entäs sitten, jos tulee sitä, entäs jos tulee tätä, vaan se yhdessä oleminen on niin luontevaa, että me tiedetään, että me pärjätään. Ja myös se koira tietää, että se pärjää, että kun meidän kanssa me ollaan
luotettavia siinä toisessa päässä. Ja sitten sitä vaan opiskellaan. Ei siinä niin kuin täydellisesti, tai täydellisiä ei ole kukaan, eikä me ei pystytä sitä luottamusta pakottaa se, että se tulee ajan kanssa. Ja tämä munkin erityislapsikoira Tykki, niin se on täyttänyt kesällä 8 ja nyt ehkä viimeinen vuosi on ollut semmoista, että siinä alkaa näkyä semmoista tietynlaista vanhemman väkeä, se on vielä edes vanha, mutta kuitenkin semmoisen niin vanhemman koiran viisautta, että varmaan kun tuli toi pentu, niin se on monta kertaa katsonut mua sen näköisenä, että mä en ole ikinä ollut tollanen. Ja sitten taas se, että ei kun tarvitse kun katsoa sitä, niin se tietää, että okei, mä hoidan. Ja se kaikki tekeminen, niin se tuntuu, että se menee ihan jossain muussa se kommunikaatio kuin puheessa. Että se on kaikkea muuta. Että kyllä se hirmu semmoinen se tietty läheisyys siinä sen koiran kanssa kasvaa koko ajan, kun sen kanssa elää. Ja silloin se vaatii sen tietyn tapaa, että sen puhuisin silloin alussa, että mikä on semmoista, mikä rakentuu ajan kanssa tai mikä jää pois tai muuta, niin toivottavasti ei jää pois, vaan nimenomaan rakentuu just se semmoinen sanatonkin yhteys. Mutta että kyllähän se niin kuin, sitten sitä yhdessä tekemistä vaatiikin. Ja sitä varten kai niitä koiria on lannoitettu, että niiden kanssa saadaan olla ilman, että se menee sitten toisaalta myöskään sellaiseksi, että sit se on niin kuin, että se menee suorittamiseksi ja sitten on koko ajan niin kuin, että semmoista ihan normaalia elämää. Ei ne koirat muuta pyydä kuin ihan sitä tavallista elämää, mistä saa olla mukana ja meidän kanssa osallistua asioihin. Tuleeko sun muuta vielä? Tietenkin puolen tunnin päästä. Niin. Maailman järkevin. Sitten on jo meillä vielä. Se mitä mä oon sitä oman koirani kanssa toisen opettanut, niin paikoissa. Se on koira, sillä on tosi korkea lähtölä. Nyt raapattu vähän vaiheeseen. 6,5 vuotta. Ja just se, että olisi niin eri paikoissa treenannut sitä. Mutta se rauhoittumisen harjoitteleminenkin eri paikoissa, ja nykyään on onneksi se, että koiria saa viedä aika moniin kahviloihinkin esimerkiksi. Niin mä en itse, mä en tiedä, onko mun yksikään koiraa nähnyt tai käyttänyt, en muista mitään niitä naninottoja tai mitään sellaisia, vaan mä ennemmin, mä en tiedä, onko vanhanaikainen vai sitten vaan mä jotenkin haluan elää sen elämän sen koiran kanssa, eikä niin, että se elää jotain omaa juttuansa tossa ja mä teen omaa juttua tässä. Toki semmoisiakin hetkiä elämässä en tarkoita sitä, mutta se, että mä uskon, että tekemälläkin oppii. Ja sen takia niin mä otan hirveän usein, jos mä menen jonkun kaverin kanssa kahville tai syömään, niin mulla on koirat mukana. Ja sitten ne oppii olla siinä pöydän alla tai vieressä tai jossain. Totta kai se aina ensin käy kysymässä, että onko se hyvä tulla. Kaikki paikat ei halua ja se on täysin ok. Mutta jos se on mahdollista, ei ne aina ole. Mutta siis taas jälleen kerran se, että jos musta tuntuu, että tänään mä haluan ottaa ne mukaan, niin minä miettiä, että pärjääkö mä niiden kanssa, vaan se on niin harjoiteltu. Ja nyt tehdään Tampereellakin on paljon jo näitä kauppakeskuksia, mihin saa mennä koiran kanssa. Että ei tarvitse edes välttämättä sitten mennä kahville, vaan voi mun mielestä Tullitorille saa mennä, tonne Kaumahuoneessa Ratinaan saa mennä koiran kanssa, Koskikeskuksessakin mä oon ollut koiran kanssa välillä sisään treenailemassa. Niin siellähän on moni paikka, missä voi vähän sivumalla siellä istuskella. Ja ei tarvitse niin ahteri palelle tuolla pihalla istuskella. Kesällähän se on helppoa, kun mennä puistoon, mutta just talvella, kun meinaa tulla kylmä, niin siellä pystyy, vaikka jos on just liukasta ja sataa, niin kun katsoo, ettei ne koirat tee tarpeitaan sinne sisälle, niin eihän siellä mä oon käynyt jonkun verrankin näiden niin koirien kanssa sitten niissäkin paikoissa, että ne oppii siellä erilaisia alustoja ja sitten ne oppii erilaisia taas ääniä, hissiä ja semmoisia, niin kuin voi totuttaa kyllä.
Joo. Kyllä. Ja nykypäivän ihmiset on tavallaan onneksi niin kiireisiä, että ne ei tule myöskään semmoista, että ne olisi koko ajan kaikki siinä tarvitset Niin. päästävässä katettua. Että aika rauhassa on saanut kyllä olla. Ja sitten jos tulee pieni pentu, niin sitten se on mulla vaikka sylissä ensi alkuun ja sitten se saa ruveta tepastelemaan sen raunomalla niin ihan omineen siinä ilman jatkona ja sitten jos se tuntuu, että se on rohkea reipas, niin sitten jäädään jonnekin vähän sinne sit keskemmälle ehkä kävästään ja sitten mennään taas jonnekin reunaan sitten istuskelemaan ja se saa valita, tuleeko se syliin vai onko se siinä jaloissa maassa. Että mä en näe niin ongelmaksi sitä, jos se koira haluaa tulla syliin. Sitten se saa tulla syliin. Koska jonain päivänä se on ihan sama kuin lasten kanssa, että jonain päivänä me toivotaan, että voi vitsi, kun se olisi vaan vieläkin tullut syliin. Täytyy nyt ne painaa niin paljon, että ei tarvitse tulla ihan syliin, mutta että kyllä niin kuin, joo, ihan ehdottomasti siinäkin yrittäisin saada itseni siihen yhtälöön mukaan. Joo, niin siellä aika aktiivisesti. Joo. Kävi semmoisessa yhdessä, niin siellä saa siinä käyttää. Joo. Se oli kyllä aika kaoottinen hetki. Ja sillä. Niin, ei ja sitten Mutta ei vain siis jäänyt sillä vaan ei mieleen tämmöistä. Kyllä. Ehkä ihan treenin mielessä. Joo. Ja siinäkin taitaa olla se käytävä on niin ehkä pikkasen ahas siitä mustimillin edessä, että sitten mä en tiedä saako ne liken puolelle mennä. Se on mun mielestä on ehkä ihan kiehuu. Se taitaa olla, joo. Mutta Joo, se lielähtee. Joo. Joo. Ja elovainiolle taitaa saada mennä kans vaan siellä niin siihen mustia millille, niin siellä ei saa olla. Mutta sen mä tiedän, että koska niissä me ollaan järjestetty sellaisia koiratapahtumiakin, niin on 3, kun Tampereen ainakin saa mennä. Voi olla, että siellä on muitakin, joita mä en vaan tiedä, kun en nyt niin paljon kuitenkaan käynyt. Ja sitten mä tykkään kans käydä paljon silloin, kun ei ole tosiaan, ettei jäänyt, niin kun on lapsilla jotain pallopelejä tai muuta, niin riittävän kauaksi sillä, että semmoinen kiihkeä tunnelma niin siellä ei tartu liikaa, että sitten se koira ei kiihdy siitä liikaa, mutta se oppii myöskin se, että okei, täälläkin voi nyt vaan istuskella ja katsoa, kun menee pallo tuohon suuntaan ja lapset juoksee kirkkojen perässä niin semmoisessa mä oon kans käynyt paljon. Joo, se on. Tuleeko vielä? No mun koiran kohdalla on se autossa oleminen. Joo. Se oli Irena oli tosi paha matkapahoinvointi. Se on sen tosi paljon monta vuotta. Se alkoi mennä ohi. Sillä on jäänyt semmoinen kunnon piipitys, että pyöriminen se ei millään ole rauhoittua autossa. Joo. Mä oon koittanut siihen kaikkea, mitä ei oikein. Mikä on miettinyt jotain helpotuslaukkuja sen siihen. Kun se on varmaan kaikki ärsykkeet. Saatko sä mitenkään sitten laitettua, että se on jossain semmoisessa häkissä, missä on sitten peitto päällä? Tai... Ei niinku auton mahu häkkiin. Joo. Se on varmaan silloin vaalitaan. Joo. Se onkin varmaan kyllä hankala, että sä et oikein voi peittää takaikkunoitakaan, kun sun täytyy mennä sieltä pihallekin. Ja se varmaan olisi kyllä semmoinen, mikä helpottaisi sitä aika paljon ehkä, kun se ei tulisi niitä ärsykkeitä ihan niin paljon. Ja sitten tavallaan, että jos sillä vieläkin ehkä voi olla vähän, tulla vähän huono olo siellä, niin sitten ruoan antaminen voi olla vähän huono vaihtoehto. Jos ollaan lähdössä, niin sitten voi antaa ruokaa. Kyllä. Joo. Että kyllä mä yrittäisin ehkä keksiä jonkun keinon, millä sen saisi niin, että se semmoinen näköyhteys ja sellainen saisi rauhoitettua. Ja kokeilisin sillain, että ja joskus muistan yhdellä koiralla, niin se oli aina ennen semmoinen vanhan ajan, mä muistan mikä malli Volvosta se oli semmoinen, missä oli siis semmoinen oikein kunnon perinteinen farmari Volvo, missä oli tietyllä tapaa aika pitkä se, se takakotti. Se takakotti heijasi ihan hirveästi. Se on monissa lenkkiautoissa oli semmoinen, että se tuli niin yli sieltä renkaista, tai mistä sitä sanotaan. Ja ne koirat tuli
niin sitten ne koirat rupes matkustaa paljon paremmin, koska sitten se paha olo ei tullut siitä loputtomasti niin kuin vatkaamisesta, mikä siinä tuli. Mutta nyt jos se on takapenkillä, niin sillä ei ole niin kuin vaikutusta sillä kyllä. Ja ihan upeasti myös tähän se menee autoon, mikä on siellä. Joo. Kun lähdetään tai auto kiihtyy tai jarrutetaan, niin hirveät kierrokset. Joo. Ja ne on varmasti kans hirmu paljon myös sitä vanhaa historiaa, että kun se on tullut se paha olo, niin sitten se kiihtyvyys ja semmoinen jännitys tulee jo ihan sieltäkin. Ja sitten taas silloin jos me niin matkustetaan autolla koiran kanssa satunnaisesti, niin silloinhan jotkut eläinlääkärit suosittelee sitten jotain semmoista, niillä on semmoisia, ei siis mitään semmoista rauhoittavaa, mikä pistää sen koiran tajukankaalle, mutta siis jotain niitä semmoisia jotain rauhoittavia, siis tämmöisiä näppejä ja muita, mitä niitä on, mä en edes tiedä. Kyllä säästää kaikkien hermoja. Mutta sitten nehän toipuu niistä aika pitkään. Se on aina ihmisillekin on niitä matkapahoinvointia. Mä joudun aina aikoinaan, kun mentiin niillä kammottavilla katamaraaneilla Helsingistä tuonne Viron puolelle Tallinnaan, niin ne oli ihan hirveitä. Ne poistui siitä satamaltaasta, niin mä aloin juoksentaa, se oli ihan hirveitä. Ja sitten mä otin aina sitä semmoista matkapahoinvointilääkettä. Mutta jos ei sitä muistanut ottaa riittävän ajoissa, niin siitä ei ollut mitään hyötyä ja sitten taas oksennetti. Se oli ihan hirveetä. Niin voin hyvin kuvitella, koska mulla on vieläkin semmoinen, että mä aina ensin kun testaan, kun me lähdetään laivalla tuosta yli, että tuleekohan mulle pahaa, että se tulee vieläkin semmoisena, että se vähän jännittää, että millainen verenkäynti on. Niin voin hyvin samaistua niiden koirien maailmaan siitä, että koska se ei ole kivaa, kun on paha olo. Ei. Ottaisikohan semmoiset lasten aurinkosuojat, mitkä sai tulla niihin? Kannattaa kokeilla. Mutta kyllä se tietysti se näkee sen edestäpäin jo sen liikkeen. Se toisaalta vähentää jo tosi paljon. Enemmän sieltä sivuikkunasta katselee. No sitten, joo. Ja sitten mulla on esimerkiksi mun omaan autoon, niin tai siis edelliseen autoon, niin laitatin ne tunnennukset sille. Ja mä laitatin sen auringon takia, että se olisi vähän viileämpi kesällä. Mutta kai sekin voisi, jos tuntuu, että niistä on vähän apua, niin sitten miettii tunnennuksia. Jep, täytyy testaa. Ollaanko me nyt kovin